kaipaan sitä kovaa. No aika tosi hyvät tunnelmat. Meikä vanhana vantaalaisena täällä tutuilla raiteilla pyörii laulamassa, niin mikä siinä? Vantaa mulle, niin kuin rakas kaupunki, mulla on täällä paljon kavereita ja mä käyn täällä aika usein, mutta siis nyt kun mä oon just täällä torilla ja näin, niin pitäisi kyllä käydä enemmän, että niin jotenkin tää tunnelma on tosi kotoisa ja lämmin. Täällä on rauhallinen, kiva paikka. Täällä mä oon siis kasvatanut mun lapsia. En vaihtaisi tätä paikkaa. On luontoa, on palveluita, on kaikkea. Tuntuu, että joka ikäiselle, kaikille löytyy jotain. Parasta Vantaassa on uusi järvi ja sitten tuleva ratikka. Ja sitten musiikkikulttuuri. Ehkä se, että on erittäin monikulttuurinen. No tietenkin ne ihmiset, jotka täällä asuvat. Pidetään lippu korkealla ja onnittelut Euroviisuista, onnittelut Kääriästä. Upea meininki. Tietenkin Kääriälle naapurilta onnitteluja.